erittäin mukavaa ja aurinkoista persjantai-päivää kaikille tasapuolisesti. Joo, tuuleksii jonkun verran. Näistä pätkistä onkin jo tovi vierähtänyt. Ja sen kyllä huomaa. Minä tässä nimittäin rupesin tekemään teille rakkaille ja armaille kanavani katselijoille tällaista pizzatestiä. Sen todellakin huomaa, että siitä on tovi vierähtänyt, kun näitä on tullut tehtyä. Ei ihan niin kuin putkeen lähtenyt nyt testipalasen, eli pastitelasen ottaminen. Meinasin hajota tämä koko systeemi. No, kumminkin. Perjantain testipenkissä Meksikana. Ja tässä ei kanaa kylläkään ole, mutta pizzan nimi on Meksishana. Joo, pepperoni ja ananasta juustoa, mitä siinä nyt on. Muutakin, mutta lähinnä nyt sen takia ajattelin tämmösen testailla, kun luki ihan erikseen, että tulinen jalapeno. Tulinen jalapeno todellakin, niin ei kun maistelemaan siitä Meksikanaa. Meksisanaa. Minäpäs nousen ylös ihan tänne korkeuksiin. Toivottavasti siitä nyt ei muurahaisetta mitkään muutkaan öttiäiset löydä tietään tuonne meikäläisen kiekolle. Jees, ei kun maistelemaan, onko todellakin tulista jalmareissöniä. Kyllä. On nimittäin vähemmän tullut nyt tommosia mausteisia systeemeitä. Tai siis kyllähän mä nyt mausteisia syön, mutta tarkoitan, että ei mitään semmosia niinku super-yber-yber tulisia. Siitä on aikaa. Mutta mä veikkaan kyllä, että ne on ihan perusjalapenoja, että ei sinällään mitenkään tulisia. Ihan perusjalluja. Pizza itsessään muuten. Ohut pohja, rapsakka pohja. Sitten toi kastike. Se oli joku Meksikana kastike. Kohan se nyt oli, niin se taisi olla. On sopivan tymäkkä. Sopivan. Suu vuotaa vettä. On jytyä. Ja todellakin ohut hyvä tommonen rapsakka pohja. No, ei tässä nyt oikeastaan kyllä valittamista ole. Täytettäkin on ihan, sanoisinko, että kuhtalaisesti. Linkastaan arvo sanaksi, kuulkaapas. Neljä kautta viisi. Kyllä.
4/5. Ihana. Ok. Siinäpä onkin tämän, kun kietasee kituusiin, niin eiköhän sitä pärjäile sitten tämän perjantai-päivän. En tiedä, pitäisiköhän jättää illaksi. Illaksi vähän myöskin. Muutamien moksujen ohessa meksikaana pizzaa ja vähän pimpelipompeleita myöskin. Siinähän voisi olla idea. No niin, eiköhän tässä nyt ole tarinoitu ihan tarpeeksi. Pelit on menneet aika mehevästi ja muhevasti. Mäpäs laitan muuten kiinni tämän tästä näin, niin ainakaan suuremmat eliöt ei sinne pääse. Noin. Niin, pelit on mennyt aika mukavasti. Ainahan ei mene mukavasti, mutta nyt on mennyt kyllä. Pinkit tosissaan luikahti. Olisiko tästä nyt viikko takaperin ja tulikohan sitten oranssi taisi tulla myöskin. Joo, niin se taisi olla. Ja muutenkin ihan on okosti kyllä pelit menneet. Peli on kyllä hienoa. Tämmöstä meininkiä kuulkaapas tähän perjantaihin, niin minäpä toivottelen kaikille erittäin mukavaa viikonloppua ja näinikkäästi. En tiedä, katsotaan, saattaa ehkä tulla viikonlopun aikana tai joskus ensi viikolla jotain pimpelipompelipätkää myöskin. Katsellaan. Niin. Ei kun vaan mukavaa viikonloppua kaikille ja naatitaan vielä, kun on näitä hyviä kelejä. Huomenna taittaa kylläkin olla vesisadetta luvassa. Mutta semmoista se on. Näihin upeisiin kuvien tunnelmiin. Morjentes.